ratkaisu on ollut ikään kuin näin, että ei pistettäkään? Millaiset on tunnelmat? No tunnelmat tietysti vaan ne todella pettyneet. Että kyllä mä, niin, mun mielestä me pelattiin niin hyvin, että kyllä me oltaisiin niin ansaittu se piste, mutta jalkapallo on tämmöistä monesti, että meillä oli paikka vasen. Pusku meni vähän pikkasen paremmin kuin olisi yltänyt siihen, niin se olisi ollut 2-1 meille ja olisi voinut olla se 3 pistettä tulossa. Ja nyt se sitten niinku kääntyi toisinpäin. Siihen mä oon pettynyt, että kuitenkin vaikka meillä on paljon parannettavaa meidän pelaamisessa on niin tuollakin peliesityksellä mun mielestä me oltaisiin ansaittu se piste tai vähintään. Miten arvioisit kotijoukkuetta? Kotijoukkue oli niin vahva kuin ennakkoon tavallaan osattiin odottaa, että fyysisempi, isokokoisempi joukkue kuin me ja me sorruttiin varsinkin ekalla jaksolla siihen, että tehtiin tyhmiä, helppoja virheitä, rikkeitä, että tämmöinen joukkue, joka on äärettömän hyvä erikoistilanne joukkue, niin pääsi niitä yrittämään ja joukkue teki, niin kuin pelasi loistavasti niin kuin taktisesti, että vaikka me saatiin aika ajoin tietynlainen paine aikaiseksi, niin kun on iso kenttä, niin osasi hyödyntää sit se tyhjä tilan niin, että jouduttiin, että ei saatu niin kuin pidettyä sitä painetta riittävän pitkään sitten myöskään ylhäällä. Yhtä lailla sinänsä kotijoukko ansaitsee 3 pistettä, kun teki 2 maalia. Me vaan yhteen. Semmoinen olikin nyt, että oliko se tosiaan tuo Räihä, joka teki se avausmaali? No sillä käytännössä Barski oli lähellä. Joo. Barski käytännössä, jos ei oma maali, sitten Barski. Siinä on oikeastaan siinä kuka tekee. Mikko on mukana, että hän tehdään, mutta sitten tuomarin tiedä, mitä tuomari laittoi pöytäkirjaan. Joo. Että Mikko Barksilla oli 2 kamppailissa. Tietysti se ruokapiirin toiminnusjakso pitää miettiä sen mukaan, että minkälaisia asuntoja ja Sopiko sun mielestä tämä joukkue vähän kuntoon? No ei mun mielestä meiltä niinku loppunut kunto, että kyllä me jaksettiin niinku hyvin pelata, että se oli ihan sanotaan, että näin jälkikäteen on helppo viisastella ja sanoa, että me ei olisi pitänyt tyytyä siihen pisteeseen eikä yrittää voittaa sitä ottelua enää mutta niin kunnianhimoisia me ollaan, että silloin kun me nähdään, että meillä on oikeasti siihen mahdollisuudet siihen voittoon, niin sitten me haluttiin sitä myöskin niin kuin hakea ja sen takia myöskin sitten tietyllä tavalla niin välejä syntyy kun yritetään hyökätä myöskin niin rohkeasti. Että siitä niin kuin lähinnä kiinni. Ainakin tyytyväinen. No varmasti on, mutta haluan kuitenkin aloittaa sama, mistä kollega on aloittanut. Että minä tiedän, että Espoo on hyvä joukkue, mutta kun nähdään omalla silmällä, mitä joukkue pelaa samaa mieltä, että vastustaja pelaa hyvä peli. Että hyvä jalkapallo, taitavia pelaajia, mutta tiedän, että nalkainen joukkue varmasti osittain siitä, että kollega sanoo, että kaikki ovat voittaa, mutta ehkä pitäisi tyydä. Joskus tasapeli on hyvä tulos. Mutta sanotaan näin, että puhutaan kentästä historiallinen hetki, että pelaamme ensimmäinen virallinen peli ja kenttä toisen asia ei valtaamatta. Meillä on iso kenttä, hyvä kenttä, vähän suja jalat, meillä isoja kavereille pikkusen. No sanotaan näin, parempi pelata joskus on Salosaari huonolla kentällä tässä vaiheessa ehkä. Tämä joukkue vasta, että kun taito jokaisessa pelaajassa riittää, mutta siltikin ja osittain siitä loukkaantumista, vaikka me tiedämme varautamme tämä Avelvi Otsaan iso kaveri, että jos osittain kenttä tekee siitä oma osuus silloin, kun joutuu katkaistamaan sillä jonossa 2 kamppailua, kun haivennut ja sitten kun ne yrittää putsata ja
siitä venyä ja sitä kautta. Me tiedämme, että pienessä vamma oli ottama riski, mutta riski ehkä ei ole oikea. Mutta Tyytyväinen siltikin edelleen sanottu isolla kentällä, hyvä joukkue vasta kypsä esitys. Okei, sillä parannettava aina on pelissä. Poikitain syötät, pallomenetyksiä oli riittävästi paljon, mitä saa pitää eliminoi. Mutta muuten linjat piti pystyä, maalivahtipelaaja on hyvä peli. Okei, yhdessä paikassa oli onnea. Toisessa taas maalissa, mistä vastustajakin oli vähän epäonnea. En tiedä mitä sinne pikkuisen oli. Oliko sinne, en tiedä, mutta kuitenkin hyvä, että voittamme. Ja nuoret pelaajat tuli just sitä, näin tapahtui, että meillä muutama pelaajat ei vielä pysty taranteliin osallistumaan ja historiuuden suhteen. Mutta just, että Luosta joutui, tai ei joutua, tuli taas Paavilainen Jäkkiä, eilen tekee 2 maalia Kajaanissa ja muuta. Nyt on saanut käytännössä ensimmäinen kosketus ja pallon maalissa, että on mukava siitä, kun nuoret pelaajat tulivat vaihdosta ja pystyvät vielä ratkaista peliosittain. Meillä oli vaikeuksia muutama Korhonen kanssa oikealla. Tuntui, että mitä tässä tehdään, kun vielä Aseus loukkaantui. Mutta lopuksi ihan hyvin menee, vaikka sieltä keskityksiä tuli enemmän mitä vasemmin. Toinen asia, että... Mutta hyvä vastusta, edelleen sanottu, varmasti on, ei mitään ihme, että Espoo haivaa vain yhtä harjoitusottelua ja Suomen Cup, en tiedä, oliko teillä kaikki pelissä, kaikki mukana pelaajat. No ei kaikki. Käytännössä vain yksi tappio koko pitkästä aikaa, näin sanoo. Mä olin joskus koko vasta pelata. Kuitenkin ei vain alasarjan joukkueen pelaavat. Vastus oli Pekko Forma 5 klubit ja Vikingit ja muuta. Hämeenlinna 4-1 ja Kotka vieras 0-0. Me tiedämme, että ei tämä... Edelleen sanottu yllättänyt. Tiedän, että hyvä joukkue, mutta näin hyvä en nähnyt näin hyvä joukkue. Samoin vielä tässä. Niitä joukkueita, mitä me pelaamme tänä vuonna. No klubi okei, vastaava ehkä siltikin. Taidollisesti ja muuta. Hankali joukkue meidän maassa, nimenomaan hyvällä kentällä, isolla kentällä. Mutta Tyytyväinen 3 pisteet ja jatkat. Pelkäsin, että pahempi, koska me edelleen huono harjoituskausi tai se jakso on takana loukkaantumisen ja sairastumisen vuoksi. Mutta voitto on aina voitto. Mä puhumme nyt yli tämä 6 pistettä ottelua ehkä, mutta huonoa vastusta. Jos me haluamme se tavoite, mitä me asetettu, tämän tavoitteen nähdään tämä peli, ilman muuta kotikentällä pitäisi voittaa. Mutta vaikka jälkiviisuna sanomme, että pisteessä oli Tyytyväinen siltikin. Ja silloin maalit tuli, mistä tämä ehkä tuli vaikea. Mutta ehkä nimenomaan ja Jumala oli meidän puolella enemmän, mitä vastusta. Onnea tarvitaan, mutta toisaalta mä uskon, että mä ansaitsemaan. Ehkä meille oli siltikin vähän paineita. Sanottuna ei selkeä joku paikka, mitä kuitenkin tai se oikeastaan en tiedä, että makuaisia. Te itse nähty peli voitte. No, mutta minä Tyytyväinen tuomaajan ja jokainen pelaaja, mitä leikkaasti pelannut. Näkee, että joukkue pikkuhiljaa hyvästä pelaajasta tuli joukkue. Se on voitot ruokitaan varmasti itseluottamusta ja tekemistä. Toivon, että vastustaja ottaa Kokkolasta pisteet. Kyllä me sitä yritetään. Hyvä, kiitos. Kiitos. Kiitos.